Käri laittaa siitä kantapään liikkeelle pöylle ja pallossa. Ja näin Kemppainen yrittää löytää sieltä Elfordille ja nyt ei pääse siitä Rautiainen. Lyys hyvä. Takakorve ja nyt Lyys! Ja kyllä! Naulaa ensimmäisen siitä! Tämä härkä on palannut isolla profiililla rosteriin ja jälleen kerran laulattaa kolmannen maali kahteen peliin. Ei siinä kauaa mennyt. Ja Rautiainen. Tää Abubakiri. Korhonen nyt löytyy hyvin Rautiainen sieltä. Aika hyvän laukauksen saanti. Riikilä toinen katko siihen. Pienen hetki sisään. Vasan! Ei aivan. Kyllä taitaa olla, että Halonen tässä kentässä sittenkin pohjalla aika vantta. Ja toki molemmat kykeneväisiä kumpaankin. Ja nyt on Hedman! Ei aivan osu. Upeasti aukeaa sieltä Riikilä Hedman. Ja nyt kun Matea! Eikö tule rikettä? Mahmud. Hyvä nosto siihen. Rautiainen hallitsee pallo upeasti. Mahmud. Käännähtääkö siitä läpi? Ai ai, onkohan? Mustafalle asti. Pahan näköinen ykijäli. Joo, rikampea itsensä sieltä väkisi. Kerimi. Jaha, lähtee tällä. On muuten paha laukaus. Hänhän ei ihan mukavimpia hahmoja ole sarjassa. Hauski mie. Näin pöyliä. Ai herra jesta, siinä oli kyllä upea kuvio Kemppainen pöyliä Akselilta. Siellä on, sanoisinko, en sano. Ai ai, hyvä yritys Basanilta käännähtää laukoa. Ei kyllä Riikilä lähtee naulaamaan. Halonen, hyvä idea pelata sieltä. Halonen pääseekin jatkamaan. 30 sekkaa vielä. Kyllä. Nyt vielä sanotaan, että pukkari maali siitä Hedman. Hyvä laukaus. Vehli liie siellä. Vai? Kyllä nyt on Gerimille tilaa siinä. Ai ai, hyvin vääntää Gerim itsensä vapaaksi. Käyttää Mustafa. Mustafa jatkaa Fagestin välissä. Nyt on, ja hyvin tulee Lewis Pake jättää kantapäällä. Ja nyt! Ei aivan nyt. Ai ai, Rautiainen hassuttaa nyt ja Oronen pääsee. Yrittää nostaa, menee kuitenkin etuotolpan puolelta ohi. Niska Pekon. Niin olikin joo. In. Ja nyt on Korhosella. Näytti jo, että he lähti sinne verkkoon. Hedman. Kyllä EPK on paljon paremmalla jalalla. Kyllä, tässä. Eri. Lähtö hakee voittaa ja nyt on Korhosella tilaa, mitä keksii. Sieltähän se naulaa kauden 31. maali. Löytää sieltä Jori jalkojen välistä. Maltillinen. Pallon mentävä aukon. Siis äskeisessä vaiheessa. En kyllä. Ei kyllä kiinnittänyt itsekään. Ei enää kuitenkaan tässä ykkösessä pyöri. Oi oi, Fagerström! Kyllä! On se isä jätkä! Ja näin ottaa yleisönsä, kyllä! Ei herra jeesta siinä. Kylmät väreet tulee, kun tämä mestari paukauttaa ensin pienen jalka hyvän siihen. Ja maalivahti lähtee kaavistelemaan syöttöä, mutta etukulmassa on tilaa. Taakse. Apuvaikka hiukan vaikeuksissa. Ahaa! Nyt on Fagerström! Ja ei vieläkään mitä Lyys! Tuikkaa Fagerström! Ei herra jeesta! Ja Fagerström on siinä. Pöydällä onko jalka auki, jättää Kemppaisen, Kemppainen laukoo ja Mustafa siellä valmiina. Ja hyvin vantaa ja vääntää. Kerimi. Mohamud. Paha laukaus siinä, ottaa kimmokkeen. Ja keksii Fagerström. Upea seinä Gärin kanssa. Ja hassuttaa! Ei aivan, yrittää naulata rimaa alle pallo. Ai ihana Riikilä, ei tiukka paikka kyllä päätä palella jälleen kerran upeasti haastaa. Teepä nyt maat! Seuraavaan pääjoukkoon ilmeisesti Karussa. Näin Korhonen. Ei herra jeestas! Kimpoileeko se Alshe Mari jalasta sitten ilmeisesti sinne riemun maali yläkulmaan. Liukuu ja saa pallon itselleen ja pöyliä. Kyllä katko. Rike tuli siitä ilmeisesti. Kyllä. Ja nyt pöyliä Lyys! Ja vielä rauhassa Kemppainen!
Ei herra jestas! Tarkkaa nyt kosketus. Ja nytkö Korhonen pääsee vauhtiin laidalta. Paha matala laukaus. Pisteellä näyttäisi melkein varmistuva tuo. Niin. Ainakin jatkokarsinta paikka. Kuitenkin veikkaa. Ai, nyt on pahan näköinen hyökkäys. Tuli palloon kyllä, mutta ei estä Elias. Ensin. No, tärkeä, onko Lagerblom paikalla? Oho. Keskeltähän löytyy se aika lailla se tila, jos aukeaa. Lewis. Ai, nyt on pahan näköinen tila. Ei herra jestas, meneekö se maaliin? Kyllä se menee. Rautiainen naulaa siitä 3-2. Nyt näyttää kyllä Savotta haastavalta. Rautiainen naulaa 3-2. Ja Pöyliä hyvin hakee jalkaansa auki. Ja nyt olisiko Lyvisillä tilaa? Ei vielä. Olisi kyllä. Ja nyt Lyvis! Ei herra jumala, se on tolppa. Korhonen nostaa nyt on. Herra jestas, Rautiainen naulaa siitä sitten toisen. Puolen minuutin sisään. Voi voi, miten halvalla nytte. Nyt päästiin. EBK saa täyden pistepotin. Riemu joutuessa pistämään tyhjän maali itselleen. Ja se kun, no, sieltä tulee semmeri ja se on ihan hyvä päättää siihen. 2-4 voitto. Siinä oli kaikki tai ei mitään, nyt on sitten enää liiga karsinta, mitä luultavimmin panoksena.